Moi! Tänään askarellaan possuun. Siihen tarvitaan tällaisia pieniä tai sitten silmiä näiden tilalla. Sitten tusseja, erityisesti mustaa. Ja sitten vielä tällainen toi lasipurkki. Sitten aloitetaan siitä, että otetaan tämä lasipurkki ja täällä kun on tämä näin, tässä näin, niin otetaan musta tussi ja tehdään siihen sieraimet. Oho, näilläpäs katkailla. Elikkä tonne sieraimet, johonkin tohon kohtaan. Eli vaan teet pyörilät. Näin. Tässä on tällainen. Sitten otetaan tällaisia. Näin. Tai sitten ne silmät. Otetaan 2 tällaista mustaa, jos löytyy tällaisia. 2 mustaa tällaista. Pistetään tähän. Sitten jos löydetään valkoiset vielä. Tai siniset. Mennäpäs nyt sinä siihen. Mä otin nyt tollaset siniset. Sitten me tarvitaan liimaa. Mä unohdin alussa sanoa liiman. Eli nyt pistetään tähän näin. Tässä kun tää musta. Niin liimataan siihen toi sininen. Täältä. Tossa. Niin liimataan se tähän niinku kiinni. Tälleen. Jos ei löydy niitä sellaisia muovisia silmiä. Nyt muistutan vielä kerran. Muoviset silmätkin käyvät. Tai tällainen hamahelmi. Tästä tällainen hamahelmi. Tässä kun on nämä sieraimet, niin otetaan ekaksi tähän niin kuin sä haluat siihen kohtaan, mihin sä haluat ne silmät, niin pistät sitten niihin pienet liinaplämptit ja sitten pistät ne tällaiset hamahelmet, no tällaiset, tai sitten ne tällaiset, tai sitten sellaiset muoviset silmät. No niin, tässä. Tää on nyt tälleen. Tässä näin. Sitten voidaan vielä vähän noita sieraimia. Niin. Kohta. Odota. Odota. Älä huuda, koska sä joudut sitten tohon